täys 5. Oikea täys 3. Pikkunyppy 3. Oikea täys yli 2. Vasen täys miinus yli ja oikea täys 100. Oikea täys ja vasen täys miinus yli. Tarkka heti. Oikea täys ja vasen täys yli. Sido reilusti. 5. Et sido reilusti. 5. Vasen eri plus ja oikea eri plus yli. 3. Pikkunyppy vähän vasen täys 3. Vasen eri miinus. Ja oikea täys yli 3. 71. Oikea eri plus lopussa yli 2. Vasen täys miinus pitkä 3. Oikea täys miinus 2. Nyt on jotain hajaa. Ajosta out. Pikkunyppy 10. Vasen eri plus yli. Ja oikea täys 3. Yritetään päästä vaan maaliin. Vasen eri miinus. Tarkka heti oikea eri plus. Aukee oikea eri ja vasen nopea yli. Oikea vasen nopea yli. Oikea täys yli. Ja vasen lyhyt ja oikea lyhyt. Ja pikkunyppy 2. Vasen eri plus älä. Oikea eri yli. Vasen eri plus. Oikea eri plus. Ja vasen täys miinus 3. Oikea täys yli 2. Vasen täys yli 3. Jarru, oikea täys miinus hämää heti vasen eri. Tämä näin. Ja oikea täys. Ja vasen täys miinus 101. Vasen eri ja oikea eri yli 2. Vasen täys ja oikea täys 3. Vasen täys miinus 2. Pikkunyppy oikea täys ja vasen täys 100. Oikea eri yli. Eli oikea eri plus yli ja vasen lyhyt 3. Pitäisikö se kiiski päästää ohi, jos se tulee kohti? Joo, mä en näe. Oikea eri plus älä. 3. Vasen täys 120. Mä kato kuule minkään. Vasen eri plus ylös 3. Pikkunyppy 10, oikea eri plus 3. Eli pikkunyppy 10, oikea eri plus 3. Vasen täys yli 51. Vasen eri plus yli 51. Vasen eri plus. Oikea täys yli usko 5. Vasen täys miinus yli jatkuu, vasen täys miinus ja oikea täys 100. Pikkunyppy 2. Oikea täys miinus pitkä 150. Vasen täys miinus 5. Vasen täys miinus yli 7. Oikea täys miinus heti. Pikkunyppy vähän vasen 5. Oikea eri plus 7. Eri plus. Nyppy oikea laita 3. Vasen eri plus lopussa yli. 100. Vasen lyhyt ja oikea lyhyt 31. Vasen lyhyt ja oikea lyhyt 7. Pikkunyppy 2. Vasen eri miinus. Eli vasen eri miinus. 31. Pikkunyppy heti oikea eri. Heti oikea eri. 5. Vasen eri miinus ja oikea eri plus. 2. Vasen täys miinus yli. 2. Ei oo pitkä maaliin. Pikkunyppy. Oikea täys miinus 2. Vasen lyhyt ja oikea eri plus. 5. Ei oikea eri plus. Vasen eri plus yli 2. Oikea eri plus ja vasen eri maaliin. 100.